Se ei riitä, että me synnytään voittajiksi, vaan meidän pitää hioa se timantti. Tiedätkö sä? Joo. Tultiinko me tänne häviää vai voittaa? Tultiin. Anna rahaa. Mitä rahaa? Anna rahaa. Ota tuolta sponsorikassasta. Mistä sponsorikassasta? No siis tää autohan on täynnä tarroja, siis sä oot myynyt mainostilasi. Lampinen, kerros mulle mitä on sponsorointi. Sponsorointi? Niin. Sponsorointi on eräänlaista nykyaikaista markkinointia, jossa urheilija tai joku muu hankkii tarroja tai kangasmerkkejä. Just joo.